Moi. Bono tässä taas. Ja vaalikampanja jatkuu. Eli Kristalli Vapauden liitossa Ari Bono Aleen ja Pirkanmaalla ehdokas numero 98. Ja meillä olisi mä käyn pikkusen näitä ihan perusjuttuja, kun mä edustan nyt, niin vaikka mä oon sitoutumaton, niin mä Kristallipuolueen kautta on ehdokkaaksi ilmoittautunut ja vaaliliitossa Vapauden liiton kanssa ja molempien ohjelman kyllä allekirjoitan, että seison niiden arvojen takana tässä kampanjassa ja muutenkin elämässä. Ja tosiaan meillä olisi nyt tulossa tämmöinen yhteinen vaalitilaisuus maanantaina 6.8. Tampereella, niin olisi sekä Vapauden liiton että Kristallipuolueen ja mahdollisesti SKEn ehdokas siellä paikalla tavattavissa. Ja tämä tapahtuma oli siis, jos haluat lukea tarkemmin, niin pysäytä kuva. Tapahtuma oli siis maanantain 6.8. koko päivän kello 9-18. Ja mä siellä varmaan poikkean parikin kertaa eri aikoina, mutta varmiten mutta vaan siellä sanotaan 16-18, koska mä oon kansalaiskävelyllä sitten siinä kello 18 alkaen. Ja tässä Kristallipuolueen ihan nämä perusteesit. Elikkä tärkeimmät päämäärät, kansan viisauden hyödyntäminen, sydämen ohjaama päätöksenteko, luontaisten hoitomuotojen tukeminen. Ja pyritään toimimaan ilolla, totuudella ja rakkaudella. Ja sitten meiltä löytyy vähän pidemmät teesit, mutta nämä voi käydä sitten vaikka lukaisemassa tuolta www.kristallipuolue.fi-sivustolta. Ja sieltä löytyy myös me Kristallipuolueen ehdokkaat tässä vaaliliitossa ja se on kristallipuolue.fi/ehdokkaat. Tai sitten sä vaan klikkaat sinne sivulle ja haet sieltä ylävalikoista vaalit 2-3 ja sieltä löytyy tämän kauden ehdokkaat ja sitten on Vapauden liiton teesit. Tähän on kerätty ne heidän yhdessä valitsemat 10 tärkeintä. Ei tietenkään ole kaikki tavoitteet siinä, mutta eihän näihin lipukkeisiin kaikki mahdu. Mutta tarkemmin niistäkin voi sitten lukea sieltä vapaudenliitto.fi-sivustolta. Ja sieltä löytyy vähän tärkeitä asiaa suomalaisille. Mitä suomalaisille olisi sanottavaa. Joten niiltä sivuilta löytyisi lisätietoja, sit ketkä haluaa hirveästi paneutua siihen syvemmin niihin teeseihin. Ja mä pyrin toimimaan sydänohjauksen viisaudella, maalaisjärjellä tekemällä ja kristallinkirkkain ideoin. Koska nämä ratkaisut ei löydy sen boksin sisältä, vaan sen ulkopuolelta. Ja sitä mennään sinne viemään ja poikkeen morjestamassa meitä tuolla Hämeenpuistossa nyt maanantaina. Sinne vaan moikkaamaan ja juttelee mun kanssa, jos olisi jotain kysyttävää, että jos haluaa jostain erityisestä tietystä asiasta vielä kysyä mielipidettä, niin siellä vastaillaan, niin ja voi saada tuommoisen liparin mukaan sitten, niin voi lueskella niitä sitten ihan paperilta, jos ei halua niitä tietokoneen kautta lueskella. Ilolla, totuudella ja rakkaudella jatketaan ja hyvää alkavaa viikkoa ja mukavaa tätä vaalikautta. Ja niin, Pirkanmaan numero 98 oli mun numero. Ja vaaliliiton kaikki ehdokkaat on 98-112 numerolla ja periaatteessa ihan
sama ketä niistä äänestät, niin ne tulee siihen samaan koriin, jolla varmistetaan, että se yksi kaveri ainakin pääsisi läpi. Ja jos oikein hyvin nämä tiedot leviää, että te olette jakanut moniin paikkoihin ja ihmiset innostuukin sitä äänestää tosi huimasti, niin voipa olla, että siellä se karinimussa menee vaikka yksi kristalli läpi. Jes, ei muuta kuin hyvää alkavaa viikkoa. Siunausta tähän matkaan. Moi.